Knipse. Onko susta kala haukkuu? No se on vähän siinä asia. Siis se on tämmöisessä haukkuporukassa, mutta ei se niin itsekseen niin paljon. Okei. Okay. Välillä, mutta ei nyt mitään meidän välyttämään. Niin, eli ihan keskivertohaukkuja. Aivan aavistuksen ujo, mutta tosi hyvin tulee. Nuoli. Nuoli, mutta ehkä näiden namien takia, mutta siis nuoli muutenkin käyttää, ettei se niinku...